Laita virrat päälle tästä. Katsomon yläpuolella löytyy päävirtakytkin. Laita se päälle. Ja sen jälkeen täällä pöydän alla on tällainen kytkin, missä lukee Yamaha-kaiuttimet. Käynnistetään ne. Kun vahvistin ja kaiuttimet on päällä, avataan pädi. Salasana kaikissa pädeissä on 211118. Sen jälkeen mennään asetuksiin, valitaan Wi-Fi ja yhdistetään Wi-Fi Soundcraft UI24. Sen jälkeen päästään päävalikkoon ja täältä löytyy Soundcraft UI. Ja tällainen näkymä pitäisi tulla. Täällä olen nyt tehnyt valmiiksi langallinen ja langaton kanavat. Jos näkymä näyttää tältä, niin älä säikähdä. Se johtuu siitä, että pädi pitää kääntää näin päin. Nyt kun täällä onkin jo master-kanava, tuo oikealla puolella oleva punainen nipukka auki ja näköjään myös langaton mikki, niin siellä on liuku nostettu ylös ja mute-nappi ei ole päällä, niin nyt pitäisi mikin lähteä käyntiin. Minulla on täällä nyt tämä langaton mikki. Se painetaan tästä näin päälle ja sitten ei kun höpisemään. Höpinää, höpinää, höpinää. Hyvin kuuluu. Jos jostain syystä mikistä ei kuulu mitään, kaikki on päällä, niin täällä on todennäköisesti liuku alhaalla tai mute on päällä punaisella. Se tulee ottaa pois. Tai masterliuku on alhaalla. Täältä löytyy tosiaan tämä itse vahvistin ja täällä lukeekin nyt, että kapula 1. Kanava 1 on tuo langaton kapulamikki ja täällä on nyt varulta olen laittanut langallisen kapulamikin, eli jos patterit loppuu tai muuta, niin täällä on myös tämmönen langallinen mikki, jonka kanava on tässä heti vieressä. Sitäkin voi käyttää. Jos asiakas haluaa näistä kaiuttimista kuulumaan vaikka omaa musiikkia ja soittaa sitä tietokoneelta, niin täällä on tällainen pömpeli täällä pöydän alla, josta lähtee tällainen pitkä piuha. Ja tämä on tällainen perus RCA-piuha, jonka saa tietokoneeseen kiinni. Se laitetaan koneeseen ja täällä lukee mikserissä FOH-L ja FOH-R. Niin laitetaan piuha kiinni, laitetaan musat soimaan ja kokeillaan, että kuuluuko jotain. Täällä pitäisi olla kytkyt ihan oikein. Kun halutaan sammuttaa nämä laitteet, niin toimitaan käänteisessä järjestyksessä. Ensin sammutetaan täältä Yamaha-kaiuttimet. Samalla voi laittaa päävirrankin pois päältä. Tämän jälkeen voidaan sammuttaa täältä kaikki vahvistimet. Varmistetaan vielä, että mikkikin on kiinni, niin ei patterit kulu. Tämän jälkeen voidaan sammuttaa pädi ihan normaalisti. Kiitos. Hei hei.